Joo. Tässäpä olisi mutteri uusimpia remontteja. Ei ruvennut läätymään verkkoa tuonne boksiin ja johtovikaahan sieltä sitten saanut tommosen läätöihin. Missä oli se vika siinä helvetin vähkässä ja piti vaihtaa tuo pistokehissä maalla sitten tuonne kun eihän näistä kun nykyvähkästä kun ei tästä kun ei ymmärrä mitään kyllä maalaista ollaan. Älä muuta mitään, mutta nyt ootkin amaa ja tähän pitäis kyllä kumman joku mikrokytkimellä oleva perävaunupistäkään olla johonka pitäisi saada se sumuvalo älyn vaan katkaista autosta, kun sä boksin kautta kerran. Eihän näistä perkeleistä tiedä. Anteeksi, tekää kielen käyttämättä. Vaikka vähän tympästä tämä homma. Joo, kun minähän tässä uutta kanavaa tien nyt. Arvelin ruveta kokkelemaan, mutta onnistutko tästä mikään. Tästä kaikesta tohelluksesta ja remontesta, että kun eilähän tossa niinku mä kinkäpiin saatu taas vihdoin viimein käänti ilmeisesti tuossa kuule virta menettäis tuossa hittutkin, että minkä takia se ei menässä virta, niin auton sain kääntiin ja ovi oli kiinni ja auton sain kääntiin ja ovella on kiinni, että kaapeli irti, niin eikö se tämä kahva tuo siihen kätte. Toinen kahva vuoden sisään, että varmaan Kiinassa ruveta tilaamaan uusia kahvoja tukkupakkaaksi näitä. Ja sitten pitäis tuohon raattoriin tuo takarengas pitäis päästellä irti tosta, kun tuossa on nähtiin vaijaa tuo rengas. Ja on tässä kaikennäköistä projektia olemassa, että sitä kannattaa selvittää jossain vaiheessa. Jos haluatte lisää nähdä, että rakentelu ja tohellusta, niin pistäkää kommenttia alapuolelle, niin siitä katsellaan tässä eteenpäin asiat. Tällaista tänään sunnuntaina taas, siitä jatketaan. Pistäkää kommenttia, jos haluatte lisää.